Tervetuloa Brainy Day Winter Classic 2025 pariin. Joka vuotuinen upea jääkiekkotapahtuma, ja se oli pelipäällä tehon 6+1, kun siitä ottelun aloitukseen Janne Könttä vie ensimmäisen aloituksen tässä ottelussa, ja Myllytys yrittää päästä omalta puolustusalueeltaan pois. Maalivahdit on otettu käyttöön, he eivät tee yhtä ainutta ylimääräistä liikettä, kuten kuvasta näkyy. Ja siellä vedetään jo ensimmäinen kerta pelaajanurin, mutta no penalty, sanoo siellä sitten päävalmentaja Lauronen, kun ensimmäistä minuuttia painetaan. Tässähän pelataan 15 minuutin erää, kun kiekossa näyttäisi olevan Samuli Haal yrittää saada kiekko maali eteen, ja sinnehän se löpsähtää. Aivan puskista tulee tämä maali, ja sitä kelpaa tuulettaa. Esa Huuhko ohjaa Haalin heiton maali, ja siitä rystypuolelta hallitaan. Ei ole siinä kyllä, ei ole mitään sanomista Köntällä, ja katsokaapa tästä maalinteon mallia. Esa Huuhko. Tuntumassa kyllä mielestäni jälleen kerran seisoskellaan, mutta tällä kertaa ei kunnia-arvoinen päätuomari Lauronen ei tätä katso virheeksi, ja sitten hienoa tekemistä. Huuhko harhauttaa, tulee maali eteen, mutta kun ei ole ketään, ei ole lapaa jäässä. Kellä Laihosola nyt sössitään sitten urakalla. Onko tämä yksin läpi? Ei ole, ei katsota yksin läpi tilanteeksi. Ja siinä on paikka, ja sieltä löytyy maali! Kylläpä vain, numero 13 Joonas Kataisto. Peli yhteen taas näitä kliseitä, mutta heti kun se jäähy loppuu, niin se seuraava vaihto on se vaikein. Tästä upea syöttö. Könttä, Kataisto ja Paama. Ei tuomari mukaan Könttä tarjoaa. Sitten olisi rebound-kiekkoa tarjolla, mutta Valkonen ei tähän koskaan ehdi. Viivaan ja sieltä Korhonen. Hyvä tarjoilu, hieno veto, mutta valitettavasti ei vain maaliin. Jälleen veto. 5 viimeistä peliminuuttia ensimmäistä erää käynnistyy Korhonen kiekossa. Ja oi, sitten on paha virhe. Ja siitä, ai, sentään kyllä nyt Haal. Lumberjacks yrittää saada kiekkoon kiinni. Myllytys, saako taisteltua kiekko itselleen? Oi, siinä menee nyt pahasti puolustajan nurin. Mutta ei siitäkään saa Huuhko sisälle. Ei lähde vetoon. Ja siitä lähtee veto, mutka laukoo, mutta sitten kuuluu vain kolinaa, se on merkki siitä. Ja sitten avaava syöttö. Ja Laihosola on siinä ja siinä. Sinne menee! Näin Myllytys pistää kiekon nyttiin. Rysä heiluu ja peli 2-1. Tästä näin Valkonen jättää, hyvää jättö onkin. Ja siitä veto. Ja Kataisto maalaa, se on Kataiston toinen. On 10:30 kohta ensimmäistä erää jäljellä. Ensimmäistä vitosta. Ensimmäinen vitoinen taittamisen. Ja tää siellä kyllä selkeästi protestoidaan, ja ihan syystä. Se näyttäisi olevan Haal, Huuhko. Oi, sitten näyttää siltä, että osuu Kataistoa mailla naamaan. Joutui tosiaan vaihtamaan kenttäpelaajaa sekä päävalmentajaa. Ja siinä on nyt Valtosen paikka! Ja sinne se viimein menee. Kyllähän sieltä löytää sokeakin kanajyvän. Ja tämä jyvä, se on maalin merkiksi. Kädet pystyyn ja kotkotukset perään. Ai kun on upea jättö, ja kyllä tässä on nyt pakko kyllä todeta, että hetkinen. Onkos tämä muuten hylätty? Ei se ole hylätty maali. Se käy kyllä Laihosolan mailan lavassa ensin, ja siellä päätuomari Lauronen tuo aloituksen keskelle, ja yhtään miettimään veto suoraan. Tästä tykkää allekirjoittanut, kun puolet ja toista erää jäljellä. Ja puolistusvalmiudessa, ja sinne menee! Kyllä! Tuuletukset perään! Katsokaapa tätä! Perttu Mutka, one-timer! Ja väärältä puolelta tulee syöttö, ja mikä laukaus! Hakee parempaa syöttölinjaa. Ja sitten tässä taas tullaan siihen, että Köntälläkin kenties on tuossa pelissä muutamia heikkouksia. Siitä pitkältä! Ja katsokaa, toinen tämän ottelun tehomies Esa Huuhko. Hän tasoittaa ottelun 3-3. Ja sieltä kuuluu, comeback on totta. Eihän tässä nyt vielä comebackista voida edes puhua. Mutta tässä on näitä Haalin erinomaisuuksia, joka kieltämättä Köntän pelistä puuttuu. Hänellä ei ole tuo rystysyöttö niin hyvä kuin Haalilla. Perttu Mutka onnistuvat aivan ottelun toisen erän viimeisellä minuutilla tekemään maalinsa.
Esa Huuhko 2 maalia tähän otteluun. Nyt sitten katsotaan kummalla. Ja siitä pitää tulla 2 minuuttia. Kyllä, kun tarpeeksi huutaa, niin kyllä Lauronenkin huomaa. 2 minuuttia kampituksesta ja se tulee tässä. Ei kahta, ai kun lyö ikävästi mutka tuon polvensa ja Laihosola. Hän on tällä hetkellä pelaa tällaista vähän sanottaisinko jalkapallosta kadonnutta liberoa, mutta jääkiekko kaukalossa. Ja kuten nähdään, ei ylimääräisiä liikkeitä. Katse ylhäällä. Ja siitä laadukas syöttö. Huuhko ei lähde laukomaan. Siitä nuon pitäisi nyt saada lähteä. Ja siinä on Huuhkon paikka ja Huuhko maukoo. 3. tänään se on kypärällinen. Ja ensimmäinen ylivoima, katsokaa. Tarpeeksi laadukas syöttö Lapaan, mutta tämä syöttö jälleen Haalilta huippuluokan syöttö. Eikä näissä ole kyllä näissä Huuhkon laukaustarkkuuksissa mitään valitettavaa. Jättö ja tolpassa kilahtaa. Ja siellä käy Valkonen antamassa vähän poikittaista Laihosola käyttää nyt fyysisyyttä, vaikka ei ole kentän isoin mies, niin voimaa piisaa ja siitä veto. Mutta mitäs nyt siitä tulee rangaistus. Siitä tulee nyt sitten rangaistus. Siitä lähettiin se mukana. Heikko syöttö ja tämä on nyt sitten yksin läpi. Ja oi mikä hassi. Suorastaan satoja tuolla ympärillä katsomassa tätä huippujännittävää upeaa Winter Classicia. Siitä syöttö, veto ja siinä. Ja peli 4-4. Ja sanoisin, että tämä menee oikealle miehelle. Janne Könttä iskee tämän pitkän hyökkäyksen jälkeen. Käynnistää itse. Ja siitä Katajisto ja sen jälkeen pääsee puttaamaan Könttä. Tämä on selkeä merkki nyt esimerkiksi Laihosolalle siitä, että ensi vuoden peliin kannattaa nyt treenata ehkä pikkusen enemmän kuin pelkästään se, että mikä on oma personal best sohvalta. Ja sinne kiekko menee! Sinne menee! Ja peli on 5-4! Upea suoritus samalla. Ja tässä tämä lähtee Korhonen ja katse ylhäällä. Ja tästä lähtee laatu syöttö. Näin. Ja maalin kulmalta. Kukapa muu siellä on? Onkohan se kapteeni Valkonen itse? Classic 2025 on tulossa loppuun. Ja sen voittomaalissa on kovasti kiinni Johannes Valkonen. Tehoin 2+1. Näin on ottelu ohitse. Pikkasen ennakoi jälleen kerran päätuomari, mutta se nyt ei tietysti varmaan tässä vaiheessa pelin kulkua. Könttä tuulettaa ja yleisö mylvii. Tässä vaiheessa minä, Heikki Räsänen, kiitän sinua, arvon katsoja, mukana alosta. Palaamme jälleen vuoden päästä. Pitäkää hauskaa ja muistakaa pitää lapa jäässä. Se on moi moi.